No niin, tehäs kevyt iltapala. Tässä olisi hirveä säilyke. Tehäs pieni iltapala, ruisleipää ja hirveetä säilykettä. Tää on ollut pitkään tuolla kaapissa. Maistetaan hirveetä säilykettä. Onko tämä hyvää? Oho, meinaa jo röpöttää valmiiksi. Valmiiksi jo röpöttää. Hirveetä säilykettä. Ai. Hirveetä. Nyt on hirveetä. Hirveetä säilykettä. Tässä vähän rasvaa tänne pohjalle. Rasvaa pitää olla. Pysyy suonet kunnossa. Suonet pysyy kunnossa. Tämä on paras rasva. Flora. Sitten tätä hirveetä pitäisi laittaa tänne. Hirveetä. Ai. Tulee hirveä leipä. Hirveetä. Ihan hyvän näköistä. Hirveetä. Eiköhän riitä. Hirvee riitä. Joo, sitten vähän vielä juustoa. Oltermannia. Pari siivua. Hirveen päälle. Yksi siivu riittää. Hirveen päälle. Nam. Eikä tarvi mitään mausteita tällä kertaa. Hirve ei tarvi mausteita. Hirveetä. Tää on aivan hirveetä. Pistetään tämäkin muovipussiin. Niin jos se säilyisi jonkun päivän avattuna. Hirveä säilyke. Hirveä. Muikee. Ai. Hirveä. Aivan hirveä. Ei muuta kuin maistelemaan. Niin, maistetaan sitten hirveetä. On. 5/5. Ihan jees. Ei muuta kuin nauttimaan näihin kuviin ja tunnelmiin.